Kuten näkyy tästä sekamelskasta, niin kyllä täällä jotakin on tehty siinä aikana, kun ollaan oltu vähän taukoa viettämässä tästä YouTube-hommasta. Tai oikeastaan emme millään tauolla, virallisella tauolla ole ollut. On vain ollut kaikkea tekosyitä, että ei ole jaksanut olla täällä tallissa. Kuten se, että talli on ollut helvetin kylmä tässä talven aikana. Sähkö on ollut niin kallista, että en ole kehannut lämmitellä paljon. Ja polttoainekin on niin kallista, että tuo laitteella, mikä tuossa takana on, niin silläkään en ole kauheasti kehannut lämmitellä. Tai no, olen lämmittänyt kyllä, mutta no, nämä on näitä tekosyitä. Ei ole oikeasti vaan ollut motivaatiota hirveästi tehdä yhtään mitään, kun sai tuon yhden projektin valmiiksi. Ihan sinänsä hyvä tauko pitääkin välillä tämmöisistä autohommista, että jaksaa sitten taas aloittaa uusia juttuja. Tosiaan talvi on tässä nyt kelekkailtu ja kevät on tulossa, tai kevät tuli jo. Ja Audia en saanut yhtään etteenkin, vaikka tarkoitus oli talven aikana sitä laittaa. Nyt me ollaan sitä pikkuhiljaa purkamaan ja mä oon saanut vähän kuvattua enäämpikin kuin mitä nämä tulevat pätkät tässä on. Ja itse asiassa on menossa kuvaamaankin jo tuonne uusia pätkiä tuonne veljen tykö. Katsotaan nyt, että tuleeko sieltä sitten mitään. Pahoittelut tämän pätkän äänenlaadusta, se on ihan hirveätä kurraa. Mutta mie koitin tehdä kaikkeni, että se olisi edes jonkun verran siedettävää. Tämä on tämä laite, mikä mulla tässä on, niin se oli vain päin helvettiä säädetty, samoin kuin tuo kamerakin, niin se on aivan kamalaa, mutta sille mie en enempää pysty tekemään. Mutta ei siinä, lähdetään katselemaan mitä tässä on viime kesän jälkeen tehty. Tervetuloa pitkästä aikaa S-projektin pariin. Tuossa tarkoitus alkaa sisustaa laittelemaan tuosta autosta ja ensimmäisenä olisi tämä surullisen kuuluisa kattoverhoilu, mikä näissä nyt aina alkaa roikkumaan ja mitä sitä jää jäljelle, kun sen kankaan ottaa, niin on tämän näköinen suunnilleen yleensä. Ja jokainen, joka on 80 mallisarjan Audin joskus omistanut, niin varmaan on, no en tiedä jokainen, mutta nykypäivänä tähän aikaan, kun tämmöisen omistaa, tietää mistä on kyse ja mitä tämä oranssi, niin ihana oranssi paska oikeasti on. Tarttuu joka paikka. Tää on tosiaan vanhaa liimaa ja vaahtomuovia ja kai se liima on vissiin syönyt tuon vaahtomuovin tai toisinpäin. Ja sitten siitä on tullut tämmöistä tervaa niin sanotusti. Minä varasin tähän teräsharjan ryhmässä, Audi-ryhmässä, WhatsApp-ryhmässä. Ilmeisesti tämä on todettu parhaaksi, en tiedä. Katsotaan. Tässä on tosiaan se, että en haluaisi sitä tänne nurmikollekaan hirveästi, vaikka nyt on kaunis kesäpäivä, niin jättää, koska mä tiedän, että Penikat ja koira sen kantaa sitten sisälle tuosta. Ja uskon, että tuo meillä elävä toinen henkilö, niin se ei välttämättä hirveästi arvosta sitä, että tätä oranssia paskaa sen sisällä pitkin lattialta pyörii. Joo, sillä lailla. Tässä nyt kestää jonkun aikaa. Katsotaan valmis lopputulos sitten myöhemmin. Useamman tunnin ja useamman siirrin jälkeen ollaan tilanteessa, että mä oon saanut tämän nyt suhtkot puhtaaksi. Tosiaan sillä teräsharjalla vaan hinkkasin pois tästä sen pinnan ja sitten tuolla imurilla imuroitten. Tästä nyt lähtee tämmöstä vaahtomuovimujua niin kauan aikaa, kun sitä jaksaa vaan hinkata. Mutta kokeilin tuonne, panin vähän hartsia, katsotaan kuinka se kovettuu sinne. Me haluaisin tästä vähän vahvemman. Tämä on aika semmoinen, ei mä nyt lupru ole, mutta vanhuutta on mennyt pikkusen semmoiseksi ehkä kovaksi. Tässä on jonkunlainen kuituhan tässä on päällä, en tiedä mikä on, mutta tää on tämmönen niin vaahtomuovi sitten tai tuommoista puristettua jotain muovia siellä ehkä on välissä.
Tämä on aika heiperöinen, kun tätä vähän taittaa, niin ruvetaan menee poikki. Jos siihen saisi hartsia laitettua, niin luultavasti tulisi vähän se, no painavampi sitä ainakin tulee, mutta tulisiko sitä kenties kestävämpikin sitten. Mutta annetaan se nyt kuivua ja varmaan huomenna sitten jatkaa, jos on hyvä ilma, niin tässä ulkona ja katsoa kuinka tuo hartsi tuohon asettuu. Niin kenties vähän hartsilla kokonaan tämän sitten, mutta sen näkee sitten. Ei se ainakaan eilen sulanut, niin tuskin se nyt tänäänkään sulaa tuo sitten. Katsotaan nyt. Nyt 200 milliä tätä potia. Pitäisi olla. Aina on sillä, että tämä immee aika reilusti tätä, mutta ajattelin, että jos tätä vetäisi niin kevyesti tähän pintaan. Ihan joka koloa ja juttua ei varmaan tarvitse täyttää. Joo, ei riitä mihinkään. Tulee kohtuu painamaan tästä saa immeä vaan hulluna. Katsotaan nyt mitä tästä tulee. Seuraava päivä ja hartsi olisi nyt kovettunut. Osasta paikasta se vielä pikkusen, ainakin tuossa joku aika sitten tuntui vielä tahmealta, mutta täältä alkaa olla ihan kuiva jo. En tiedä, toinen satsi, mikä me tehdään, että olisiko se siinä. No ei sekään ole enää. Se oli tuossa muutama tunti sitten vielä aika tahmealta, mutta se johtuu siitä, että täällä tallissa on niin kostea ja täällä ei ole 17 lämmintä. Vaikka sen ei pitäisi vaikuttaa sen kosteuden, mutta niin se vaan vaikuttaa tuon hartsin kovettumiseen, ainakin tuon paklan hartsin kovettumiseen, että se tuo ilman kosteus. Mutta tämä on nyt aika hyvä. Toki siihen tuli painoa nyt varmaan se 400 tarmaa. Mulla meni 400-500 tarmaa tuli painoa, kun mulla meni 4 desiä meni hartsia tuohon. Mutta tämä toinen puoli on sama juttu. Tälle pitää melko varmasti tehdä. Me tuossa ryhmässä just kyselin, että millä ne on liimannut tuohon kattoon takaisin. Ja tässä on varmaan ongelma se, että tähän pintaan tuskin tarttuu mikään. Tässä on vähän tämmöinen paperimainen pinta nyt. Minä luulen, että me joudun tähän kanssa levittämään jonkun verran hartsia, että me saan siitä sitten tavallaan semmoisen, että siihen tarttuu joku tarra kunnolla. Eli minä levitän vaan suoraan tähän nyt sen hartsin. Minä luulen, että tuo paperi tuossa, niin se imaisee sen kyllä sen hartsin, mitä tarvitsee. Laitan varmaan tähän keskelle ensiksi vaan pikkusen. Mulla jäi vähän sen hartsia, niin täytyy kokeilla. Mutta nyt minä en ala sitä tekee kuitenkaan. Sitten toinen, no niin just loppu akkukaloin selittämään, eli mitä seuraavaksi. Ovipahvi pois, verhoilut tästäkin pois, koska näissä on se sama ongelma. Eli tuo vaahtomuovi, mikä täällä on, niin se repiää tai paskottuu ja sitten se repeää tuo kangastusta pois. Mulla on ollut tämä jo jonkun aikaa tässä pois revenneenä, niin tuo on lähtenyt jo purkautumaan tuo kangas. Minä nyt koitan sen, kun minä saan tämän pois tästä, ennen kuin minä tällä mitään muuta tehdä, niin minä ompelen tuonne ompelukoneella semmoisen rajan, joka pystyisi niin tavallaan katkaisisi repeämistä ja toivon, että se jääpi tuonne sitten alle, kun se laitetaan takaisin. Minä haluan nyt laittaa kuitenkin ainakin tässä vaiheessa vielä sitten takaisin nuo samat kankaat, koska minä luultavasti tulen pitämään tämän sisustan harmaana. Mulla on toiset penkit, jotka on harmaat, jotka on sähköllä ja minä voin niistä tehdä tavallaan uudet penkit tuohon sitten. Ihan vaan sen takia ostin, että minä saan sen kankaan, joka on tuon korjata, mutta ne oli niin hyvän oloiset, niin minä tajan niistä tehdä penkit tähän kuitenkin, että mulla on sitten sähköpenkit tässä. Harmaa sisusta ei ole minun
favoritti, mutta kyllä sekö sen puhistaa ja se on siisti, niin kyllä se ihan tyylikäs on sekin. Mutta sen enempää selittelemättä ovipahvia pois ja noita kankaita pois. Semmosta. Sain noin pois, mutta noin systeemit tästä, niin saan tämän ehkä tästä jo pois. Tarvitsee välttämättä edes koko paneelia ottaa pois nyt. Rahaapa sitä tuosta pois, ottaa tämä kangasta tänne lähtee. Vittu, se on jäänyt tonne. Se on vaan leikkaa. Eiköhän leikattu tonne noin. Noin. Mä oli kyllä ihan joku leikkaus. No en tiedä. Ehkä se saattoi olla, ehkä ei. Mutta joo. Täällä on vielä tätä tuoretta vaahtomuovia. Ei ole täältä vielä mennyt huonoksi. Mutta joo, nyt me lähdemme tämän kanssa ompelukoneille ja niin ompelen nuo lajat nyt, että se ei purkaannu sitten sen enempää. Vähän sen tätä vissiin siistiä, mutta kauheasti mie sitä kehtaa, koska nämä purkaantuu aika perkeleen helposti. Kokeilin tuossa sisälläkin tätä vähän ommella ja sen verran paljon tulee murua ja päätin siirtyä tänne talliin, koska tiedän, että meillä päättävä henkilö ei hirveästi arvosta tätä mujua tuolla lattioilla ja sitten kun se on niin hankala saada pois, että en toki itsekään ole oikein mielelläni siivoamisessa noita pois tuolta sisältä. Mutta hankala ommella, koska se ei luista tuo kangas tuossa ompelukoneessa juuri ollenkaan. Tämähän on ihan tarraa täällä ja sitten kun se tarraa kiinni, niin se tahtoo olla, että se sitten tarraa tuo kangaskin tuonne kiinni. Mutta sen takia tämä saumakaan ei niin kauhan suoraa ole täällä, mutta kyllä me luulen, että me on saatu tämän niin suht koht hyvin pyssäytettyä. Tuossa oli ehkä se pahin kohta ja me kokeilin saada sen niin mahdollisimman lähelle, että sitä ei jäisi sitten näkymään kauheasti. Nyt on kaikki käyty ja näkee tästä, että kuinka paskanen tämä on tässä, mistä on otettu koparalla kiinni aukastu. Niin. Mutta seuraavaa pois ja seuraavaa työn alle sitten. Mie ja moni muukin on varmaan todennut tämän oranssin paskan poiston olevan helpoiten, kun sen yksinkertaisesti imurilla vettää pois näistä. Se saa saman tien tänne imuria pois tästä tallista sotkemasta sen enempää. Mutta imuroja nyt ensiksi, sen jälkeen pitää yrittää saada vielä, täällä on semmonen ohut kalvo liimaa tai en tiedä mitä se nyt on. Liimaahan se on, mutta onko se semmoista, onko se niinku muovikalvokin vai ei, mutta kokeillaan ensiksi ottaa tästä tämä oranssi pois ja katsotaan sitten. Noniin, nyt kun suuri osa tästä paskasta saatu pois, niin nyt alkaa se inhottava joskus. Tämä ei lähde millään muulla kuin rapsuttelemalla pois. Oi helvetti. Niin ajattelin yrittää tämän kankaan nyt kuitenkin uusia käyttää. Koska me haluaisin tuosta autosta niin sanotut sisätilat, kun se nyt on alkuperäinen, niin mahdollisimman alkuperäisen. Ja mulla tuli semmonen positiivinen kokemus ton oviverhoilujen kanssa, että kun minne pesiin ja niissä kävi tätä samaa paskaa, niin se lähti kokonaan pois. Ihan vaan nyrkkipyykillä pesin tuolla normaalilla pyykinpesuaineilla, niin se lähti pois. Siihen ei jäänyt mitään. Mutta minä nyt yritän tästä saada tämän suurimman osan pois ja
käytän sitten varmaan pesukoneessa ja katsotaan sitten minkälaista tulee. No, tämähän nyt on periaatteessa jo tämä kangas niin sanotusti pilalle. Ei se nyt enempää pilalle voi mennäkö. Mitä tässä tätä tekee, mutta tämä on oikeastaan aika hyvä tämä jäärapa. Ja sain suurimman osan nyt kaavittua tuosta liimamassasta, mikä tähän oli jäänyt pois. Ja no tänne nyt jäi aika paljonkin vielä ja tuollakin esimerkiksi näkyy tuommoista onkin paljon. Mutta mikä on sinänsä ihmeellistä, niin mikään muu pesuaine, millä me kokeilin pessä käsiä. Mulla on ihan semmosia kunnonkin aineita. Toki liuottimia en käyttänyt, mutta se ei lähtenyt pois. Mutta sitten kun pesin käet pyykinpesuaineella, niin mulla tuli ihan puhtaat käet. Nyt kun me koskin jo tuohon, niin mulla on heti käet tässä. Mutta se tuntuu, että se liukenee tuohon pyykinpesuaineeseen ja vetteen tämä liima härdeli, mitä tässä nyt on. Tämähän on toiseltakin puolelta tosi likainen. Tämä on ollut mulla tuolla toista vuotta tuolla varastoissa. Pyörinyt vaikka missä, niin siinä on vaikka mitä paskaa. Mutta me nyt kokeilen, että me laitan tuon likoamaan ihan vaan pyykinpesuaineeseen vahvaan liuokseen ja katsotaan sen jälkeen, lähtikö tuo liima korvavaikku tuosta nytten pois sitten. Mutta katsotaan sitten. Laitoin tuon kankaan tuonne ämpäriin ja sinne kohtuu vahvan pesuaineen liuokseen ja nyt kuten näkyy, niin tämän väristä vettä sieltä nyt tulee ja kun tämä kuivaa kätteen, niin tämä on se, tai kun kuivasin kädet tuossa äsken, kun tämän tänne kannoin tämän ämpärin, niin kuivasin vaan paperilla kädet, niin tähän jäi kädet semmoiseksi tahmaseksi. Ja tästä nyt näkee, että tästä on lähtenyt jo kohtuu hyvin kaikki pois, mitä oli sitä kökkää. Tämä puoli on tosiaan se, missä oli se paskaliima ja tämä puoli on se julkisivu. Eli hyvin se tuohon vetteen ja pyykinpesuaineeseen näköjään liukenee tuo liima, mikä tuossa on, tai se paska, mitä tuossa on päällä. Me käyn vielä piruttelemassa tätä ja kuivaan sen ja katsotaan sitten, näette minkä näköinen kangas sitä nyt tuli tämän pesun jälkeen. Kyllä mä oon koittanut keksiä kaiken mahdollisen tekosyyn, että minun ei tarvitsisi jatkaa tätä kattoverhoilun laittamista, mutta nyt alkaa olemaan kaikki jo tehtynä. Tosiaan jo tammikuu. Mä oon aloittanut tämän projektin joskus ehkä heinä-elokuussa. Se on se aloituspätkä silloin kuvattu ja edelleen tämä on kesken. Tosiaan minä tuon viime pätkässä olen varmaan pessyt tätä kangasta ja tästähän lähtee kaikki se paska pois tästä, se liimapaska tästä kankaasta, kunhan vaan pessee, että tekee semmoisen niin sanotun väkevän tuommoisen pyykinpesuliuoksen, niin se lähtee pois tuo se liimamössökin siitä. Ja nämä kankat voisi uudelleen käyttää, mutta kun minä luulen, että tämä on sen verran kitsahtanut tai sitten se on ollut venytettynä tuohon ja se ei venykö yhteen suuntaan minun mielestä tuo, niin se on erittäin hankala nyt laittaa sitten tavallaan tähän päälle uudestaan. Toki minä nyt sitä kokeilen katsoa sen jälkeen, kun mä oon saanut tuon laminaatin laitettua. Mulla on tosiaan tämmöistä 3 millin laminaattia, jossa on kangas toisella puolella ja toisella puolella on ihan vaan vaahtomuovi. Verhoilija, jolta mitä mä hommasin, niin sanoo, että liima tämä kangaspuoli tähän kiinni ja sitten tähän tulisi se päällykangas sitten kiinni. Mutta mie melkein kokeilen vielä tuossa vähän sen, otan tuosta palasen pois ja kokeilen liimata vähän niin kuin molemmin puolin tähän kiinni tavaraa, niin mie tiedän, että kumpi tarttuu tavallaan tähän paremmin kiinni. Ja tosiaan mulla ei ole liimana mitään muuta kuin tätä motonetista saatavaa Carrepin, eli Mastonin tekemää liimaa. Mä oon tuosta liimasta aikoinaan kysellyt, että kuinka lämmönkestävää se on. Ja pitäisi olla. Pitäisi kestää myös tässä kattoverhoilussa, mutta tästä nyt tulee ensimmäinen tämmöinen testi. Ja jos se repeää pois, niin sittenhän se tehdään uudestaan. Ei sen kummempaa juttua ole. No niin, ja kuten mulla on tapana, niin minä toimin päinvastoin ohjeita ja liimaan nyt tämän vaahtomuovipuolen tähän kiinni, koska se tuntuu pysyvän paremmin tässä kiinni, mitä tuo kangaspuoli. Ja sitten siinä on
semmoinen etu, että jos me joudun repimään sitä kangasta tai se kangas tippuu, niin minun ei tarvitse repiä tätä vaahtomuovia irti mistään. Ja jos tämä vaahtomuovi nyt repii irti siitä, mihin se on liimattu, niin siitä lähtee palasia helvettiin. Eli kokeillaan nyt sillä lailla just niin kuin ei pitäisi tehdä. Ja itketään sitten myöhemmin. Mutta tämä antaa periksi kuitenkin. Tämä kohtuu hyvin venny, että tämä pitäisi nyt tähän ehkä suht hyvin tulla sitten niin sanotusti pysymään kiinni. Mutta joo, ei kai se olekaan. Se on vaan hankala, kun ei näe tätä, kuinka paljon tämä liimaa onko. En tiedä. Minuutti piti odottaa, mutta kun täällä on niin kylmä, niin se ei välttämättä pidä paikkaansa. Kyllä käsitän, että kuinka helvetistä tämä pitäisi laittaa, kun nyt tuolla on niin sopivasti. Se menee niin saatanasti pölyää pois tuolla. Joo, kyllä sen näköjään tuntee sitten, kun sitä on tarpeeksi tuossa. Sehän on seuraava päiväkin jo tässä ja sain väänneltyä tämän vanhan metallin, mikä tulee tuohon, niin suoraksikin jo. Ja sain liimattua tuon kankaankin nyt tuohon kokonaan. Ja tämä nyt olisi niin varmaan semmonen, mikä pitäisi tähän kanssa vielä saada laitettua kiinni. Leikkasinkin jo tämän laijat suoraksi. Tuntuu pitävän ihan ok. Tai jättää oikeasti tämän tämmöiseksi nyt, kun tämä on musta ja tässä on kangas päällä. Katsotaan nyt sitten, kuinka se mieli muuttuu. Me luulen, että olisihan sitten tietenkin kokeilla sitä kangasta, että vieläkö se siihen menneeseen. Jos nyt ajattelee, että tuohon tulisi, niin ei tätä kangasta millään tähän saa varmaan menemään sillä lailla, että se enää siihen niin sanotusti mahtus. On niin todella paljon pieni. Todella paljon pieni, jos tuossa nyt ajattelet, että tossa on tuolla. Ja joo. Se on niinku 5 senttiä suunnilleen varmaan kitsahtanut tämä kangas. Tuolta kun vettää, niin se on, joo, ei millään ei saa tätä tähän enää menemään. Mutta täytyy nyt säästää hyvää kangasta. Neuvotaan tästä sitten jotain muuta. Niin, että millähän helvetillä minä saan nämä tästä tänne taitettua takaisin nämä systeemit, koska nuohan pitäisi tuonne taittaa. Ja kokeillaan näillä piheillä, saisiko sitä taitettua tuonne mitenkään, ettei mistä eihän tätä saa saada. Puhetakka, että sitä saisi tuonne sillä hienosti taitettua. Missä se edes on koko juttu? Me luulen, että me joudun vähän tarkemmin leikkaamaan tätä. Ei tämä tästä muuten kyllä mene. Sinänsä outoa kangas, tai siis tämmöstä, että mä ei taho satana millään. Tämä on niinku hankala leikata. Sitten kun mä leikkasin tuolla mattoveittilää tätä, niin se mattoveittin teräkin meni niinku tylsäksi ihan hetkessä. Vaikka luulisin, että tämä nyt ei ihmeellistä ole tämä kangas. Niin se vaan tuntuu olevan. Se reikä on nyt laitettu. Täytyy nyt kokeilla vielä valolla, että se varmasti menee siihen. Tällähän ei mitään muuta merkitystä ole, se vaan, että se pysyy se valo siellä kiinni ja se on hyvin siellä. Vähän huonostihan se siinä on, mutta täytyy nyt katsella ja kokeilla. Tämän
kattovalon tavallaan etupuolenkin minä sain laitettua. Tämä oli helpompi laittaa, kun tämä oli pienempää tai siis niin ohuempaa metallia, niin sen pystyy käsillä vaan taittaan tuonne ja siitä tuli ihan siisti. Sitten mä kävin hakkeen sisustan muoveja tuolta varastosta ja no nyt on ollut siinä semmoisen, no kai ne pari vuotta jo melkein on ollut tuolla ja näistä lähtee nyt tämmönen, nämä on tahmaisia ja näistä lähtee tämmönen pinta pois. Kaikki tämä mikä on tämä kuvio tässä, niin tämä lähtee tästä tällä pois, kun raaputtaa. Mie en tiedä, että mitä näille on tapahtunut, mutta tämä on nyt pakko ottaa varmaan pois tämä kaikki pehmeä, mikä tässä on. Ja tässä oli näköjään mennyt tuokin paskaksi tuolla varastossa. En tiedä, onko tämä nyt sitten tämä auto yrittää mulle kertoa, että minun pitäisi maalata kaikki nämä mustaksi, kun tuo kattoverholukin on nyt musta. En tiedä. Sanotaan, että vitutuksen taso vaan nousee taas, kun katsoo näitä. Ja ne on kaikki nämä listat, mitkä mulla on ollut tuolla. Ne ei ole ollut missään, ne on ollut kylmässä varastossa, mutta ei ne ole millekään niin kemikaalille tai millekään altistunut siellä. Mutta nämä on kaikki. Näissä on kaikissa semmoinen tämmöinen tahmainen pinta ja näistä lähtee tämä pois tämä näin. Tämä tarttuu käsiin ja kaikkea. Tämä on niin kuin maalia olisi. Mutta muovihan se on täytynyt pehmentyä ja en todellakaan tiedä, että mitä näille on tapahtunut. Toinen puoli on aivan kova. Ei näissä mitään ole. Voi vittu. No niin, vitutus on ainakin siltä osin peruttu, että näissä on se tahmapinta. Sen tahmapinnan saapi näköjään pois. Tämä nyt on ihan omaa tyhmyyttä että tässä on tullut tämmöinen halkeama tähän ja se on säilytysvika, koska tämä on päässyt painumaan, niin se on halennut. Sille nyt ei voi enempää tehdä. Minä sen korjasin toiselta puolelta vähän tuolla kolovilla näytin sinne ja panin pikkusen verkkoa sinne taakse. Ja se nyt on semmonen, sille ei voi tehdä enempää. Mutta tämä me pyyhin tinnerille. Me tästä lähti semmonen paska. Siitä lähtee semmonen niin kerros pois. Ja kun sitä pyyhkii, niin se vaan niin lihmaa tuohon ensiksi ja se peittää tämän kaiken kuvion se paska, mikä siinä on. Ja helvetin hankala oli saada pois. No, me sitten tämän kokkelin peissä ihan veellä ja tiskiharjalla ja mulla on A25 pesuaidetta tuossa. Se lähtee sillä ihan nätisti pois. Se aluksi kun sitä rätillä pyyhki, niin se teki samaa jutun veellä ja rätillä ja sillä, niin se aivan niin kuin sitä lähti semmoinen kerros pois, aivan niin kuin siinä olisi maalikerros päällä. Mitään muuta selitystä minä sille keksikö, että tämä on vaan paskaa. Tai sitten tässä on joku pinta olemassa, että onko siinä vanhaa silikoonia, tupakin savua, tervaa, mitä lie onkin. Ja nyt kun se on tuolla varastossa ollut, niin siinä on kenties homeetta ja kaikkia kasvustoa tullut päälle. Ei mitään muuta selitystä mulla ei ole siinä. Ja se on villi, se on vaan tällä julkisivun puolella, että täällä toisella puolella, niin täällä ei ole mitään. Tämä on ihan normaali. Mutta kun sen pessee, niin siitä tulee ihan ok. Ei siinä mitään. Ei se kuviokaan lähde pois tuosta. Mietin, että saako sitä sen kameraa edes näkyviin. Mutta se säilyy ihan. Toki se väri muuttuu paljon vaaleammaksi, mitä tuo on. Mutta näillä mennään. On taas semmoinen mysteeri, mitä en osaa selittää.